Johan nämä nyt rupes vastustamaan. Milloinkohan tämä helvetti loppuu? Varmaan sitten kun ostan sen Toyotan. Eli ei milloin. Jaa, onpas siellä tuulinen keli sitten. Voi perhana. Jaa, huomenta. Päivähän tuo jo on. Tulpa nukuttua tuossa melkein 9 asti. Mikä minua vaivaa. No lomalla saa nukkuakin. Niin se pitää tehdä. Hurle ja Anderssoni on ulkona koko yö. Ootko sinä pärjännyt? No oothan taina pärjätä. Ei oo taina väittäkään hirveästi sattaa. Nyt sinä joudut raakka siinä olemaan. Teikäs tuo jalaka? Onko se upona tuonne? Eihän tuo taina upota. Oos sinä siinä nyt. Talli ja Aaki. Makeeksen Heikki. Joka aamu minua tervehtii tuolla. Terveiset Makeeksen Heikille. Joo, tässä Mersu. Ootko sinä viihtynyt tiellä? Pakkohan sinun on viihtyä. Mitäs kuravellia tiellä lentänä saatana ku... Mitä helvetti? Mitähän mälliä lentänä? Ajelemassa piti eilen käydä kilivellä laittoin tuohon. Aukastaa ovet kuitenkin, niin suohan vähän happa ja valoa. Tuo pitää huipputekninen oven aukaisu. Aakipito-järjestelmä. Naru tuohon naalampia. Ohuva. Loppuunsa hiottua teknologiat. Ja joko teillä ruostepuskoo läpi? Ei, on se vuorokaava jo aattana se minun ihme ainettila. Entäs tiedä? No ei nää ruostetta. Taisi olla paras aine ikinä. Näitä meidän pitäisi ruveta hankkoamaan pikkusen tasaisemmas ja sitten jotain keksiä sille. On muitakin huolia ja murheita tämän kanssa tuli eilisellä kilometriajulenkillä. Pitkiä siirtymiä, niin eihän ne kestä nuo aatot. Joo, tosiaan kalassa illalla käytti. Se on minulla vasta, no oikeastaan ensimmäinen kesän kalareissu. Silloinhan huhtikuussa käytiin jo, kun jäät lähti niin aikaisin tänä vuonna. Silloinhan me käytiin. On se nyt huhtikuun ei vielä kessee oikeastaan ole. Eilen käytiin joku tunti oltiin ja ei mitään, ei yhtään mitään. Yksi ahve oli kiinni ja sen, että veneeseen nostaa, niin sekin hyppäsi koukusta helvettiin. Eli pilit jää pattaan kyllä nyt. No semmoista se joskus on. Tai yleensä aina. Niin. Eilen siinä käytiin kalassa ja tällä piti ajella, kun ei muita vehkeitä tarjolla ollut, niin pakoputki perkele tuntuu vuotava. En tiedä, eikö tuo lörissy jo ennen, niin vaan nyt tuo omaan korvaan kuulosti, että kyllä se vuottaa oikeasti. Sekin pitäisi varmaan tilikitä ennen katastusta. Ehkä nyt minä sitä ruppaan kahtomaan. Ja kun tänään on vielä, no onhan motonetti huomenna Aaki, jos tarvii mitään putken pätkeitä, liitospätkeitä, jotain pätkeä, niin sieltä löytyy. Jaa, mikäs viesti mulle tuli. Hieno Nissanin kuva tuli. Hienot rallirajat Jesse Aatossa on nyt kyllä. Mitähän minä olin selittämässä? Niin, tuo putkivuoto pitää korjata. Yritte ainakin. Eli Aato ylös ja kahtoo, mistä se löriissä ja sitten pitäisi kittipakkelit. Se on uusi sananmuunnos, mikä eilen tuli vastaan tuolla kommenttikentillä. Pattikikkelit poikkeen hiiot tuolta ja jotain paskoa sutaasta niiden pialle ehkä vähän.
Eikö vaan rohkeasti sitten ensi viikolla leimalla. Ja sen jälkeen katsotaan sitä muolalashommaa. Millä muolataan vai muolataanko vai eikö muolata vai mitä tehdään. Ehkä minä nyt tien sillä, että vasta kiveen isku matsuunia on, niin vetästään tuonne helmoihin. Katsotaan kuinka korkealle me nyt vetästään ja sen pielhän pystyy toki muollaamaan sitten. Katsotaan mitä tässä keksitte. Mutta ne ei nyt niinku katastukseen vaikuta millään tavalla. Nuo jutut, niin sinänsä sillä nyt ei ole merkitystä. On putkivuoto pitäisi suoda poikkeja. Ja. Niin, ja nuo uudet etuiskarit, niin olipa mukava ajella, kun uudet etuiskarit ja ne uudet koiraluut, niin oli mukava ajo, hiekkatietäkin, niin ei pompi eikä kolise eikä tiedä mitään. Männöö niinku mersu konsannaan nyt. Kyllä se aato muuttuu ihan erilaiseksi, kun eessä on eihät iskarit. Jos mersusi pomppii kuin jänis tiellä, niin voihan iskarit. Vaan elää noita halvimpia ei kannata ehkä laittaa. Vaan minä tiedän kaikkea mitä ei kannata tehdä. Eli älä tee tätä kotona. Ja voisiko sanoa, että teillä on remonttia tehty? Teillä on tosiaan ihan kaikki sikin sokin kuin helvetti. Rälläkäkki, tuolla varmaan hyökkää nilikkaan kiinni kautta. Tuolla on noita tukivarsia ja kaikkia hommia. Metallin paljasti. Eipä oo sitä tänä kesänä tehty. Eihän minä saa helvetti mitään aikaa. Tiellä jatkuu. Nämä on tarpeellisia ollut tässä. Joo, tätähän minä etin tätä kolmijalakkoa, mikä tämä nyt onkaan. Laitetaan teidät siihen, niin pysytte pystyssä. Menossa mukaan. Was and go home. Noin. Ruvetaan aaton korjuissa. Kivitehassi on ollut nyt seesokissa koko kesän. Ei ole nyt jaksanut. Paljon muutakin. Tuntuu, että noita harrasteita on ollut vähän liikaakin. Metallin paljastelua. Kivihommelit oli tuossa yhdellä monta. No olihan no useamman kesän tuossa tapetilla. Sitten tuli tuo kalastus takaisin. Moottoripyöräily tuli nyt. Vinyylilevyt nekin on jäänyt vähän nyt taka-alalle. No ne ei karkkoon minnekään. Ja sitten tämä ikuharrastus, tämä haista paska mersujen kanssa kamppailu. Milloinkohan tämä helvetti loppuu? Varmaan sitten kun ostan sen Toyotan. Eli ei millään. Ossille terveisiä. Toyota on paras. Joo, nyt aato ilma. Missä minä oon? Missä minä oon? Vasedeta det. Osaisitko sinä seurata? Subject lost. Etkö löydä takaisin subjektiin? Et näköjään. Joo, subjekti aina häviää näköjään aika mukavasti. Ei pitäisi tehdä tommosia äkkiliikkeitä. Tosiaan tuo putkivuoto meidän pitäisi saada ehkä kondiksi. Soittaa, että insinööri sanoo, että maksa-arvosi on pielessä. Joo, minäpä tuon toisen puolen vielä nostelen. Ei kun laittelen nuo käpälät. Käpälämäkeen. Käpälämäkeen, käpälämäkeen. Käpälämäkeen, käpälämäkeen. Käpälämäkeen, käpälämäkeen. Nui. Nuija ja tosi nui. Joo. Mierassu ylös.
Katosta läpi mennäs mennä. Iskarit on pysynyt paikalla. No on. Ei huono ollenkaan. Ei huono ollenkaan. Ei. Joo. Eipä siinä. Mennään Mersu alle ja katsotaan, mistä putkisto vuottaa. No joo. Lamppu, kun olisi niin. Onko teillä missään semmosia? No tuolla on vaimen, niin ei näe mustaa. Tuossa on yksi hitsiliitos. Tuollapa näyttäis vähän tupsakehelle. Perkele, että se on tämmönen jatkoliitos tämmönen. Tuoko on mennyt paskaksi? Eihän tuo näyttää vähän suhissoo joka välistä. Voi perkele. Tuo on antautunut. Näitä mä antaisin tähän vuosia sitten laittaa. Muuta ei ehkä voi. Tuosta se lorissa ja lurissa. Joo, katsotaanpas tuo miltä näyttää. Joo, eli siinä on tuommoinen liitos. Se näyttää ihan että mustaa tupsuttuna tuolta ja tuolta ja toiselta puolelta kanssa. Sieltä on kanssa tuolta suhissa. Eikä taida kirivaroja olla siinä. Ei siinä oo. Tuo pitää kyllä purkkoa minun poistusti. Suonet tuommoisia uusia jostain tuolta motoneitiltä. Joo. Otetaanpa helvettiin. Otetaanpas vähän tuon suitsukkeita ja taikausko. Miten tuo on noin ruo? No Mersu ruostuu vittu pakoputkesta. Tai putkesta on tuo liitos. Mikä paskan liitos tuo. Olisiko meillä täällä lattiolla käypäsiä työkaluja? Lattiolla käypäsiä työkaluja. Annaanko tuo juttu? Minkähänlainen paska tämä? Lisääkissä peenissä. Joutuuko katkaisemaan? Gumgumi. Pitääkö meidän gumgumia laittaa? Ketä nakkia, voihan sen. Oho! Kuulovaaria tuli. Onpa kyllä nihket. Perkele kun pärähti. Kylläpä pärähti. Hanskat ois hyvät, Missäs ne on? Tuu. Joo, nyt on tämmönen tuntu ollut, että tehdään tos vilmiä, kun on tätä aikaa tehdä. Lomalla tehdään ylös nää. Perkele. Lähtisikö nuo pulttikonneilla? Tuokin paskata läpi pyöri. Ei jumala. Aukes! Katkes tuo. No se. Lämpö on tehnyt varmaan tehtäviä.
vaan antanut hapaeroittua nyt ihan paskas. Tämä on varmaan semmonen liukumuohuin tyylinen ratkaisu tässä. Ehkä. Se tuokki paskaperisen lähtö. Minkälainen fokus mulla nyt on siinä kamerassa? Anti. Pumppoakohan se tuosta minne sattuu? Se ero tässä on vähän tuohon Osmo Actioniin. Tässä on niitä vokuushommia. Osmohan nyt tekee semmoista yleiskuvaa semmoista tuo Actioni, mutta tämä on semmoinen fokusteli enemmän. Huomasin sillä edellisellä aatoviljelmillä, että se vähän pumppasi sitä fokusta minne sattuu. Tai sillä tullut semmoinen sykkivä peräreikä mieleen kuvasta. Täällä on jotain kumkumiakin. Mitä tälle on tapahtunut? Huonoksi on vähän piäsyttämään. Siis minkälainen paska tämä nyt on? En nyt osaa sanoa. Minkälainen perkele tämä? Tämähän hajosi, kun minkälainen vittu tämä? No ihan haprasta. Tippuuko meillä putki ohta? Se on haprastuna poikki. Joo. No saatan. Joo, tämä on mennyt ihan niinku paskaksi. Korroosio isken. No sen verran putkesta varmaan kosteutta aina tiputtellut tuohon alapinnalle, että se on mennyt halki. Tämmönen uusi pitää tuota meidän metästä. Tää lähtee Motonetista varmaan kaahtelemaan. Otetaanpas ja mitaattaa vaikka veheittä pääsee. Mitaattaa vähän veheittä, että miltä tämä vehe näyttää. Onko se kasvanut? Niin on tuolla on tuosta tippukiveä. 64. Ja 3 jotta on 64. Jotta on 63 jotta. Semmosella kai me tämä tehdään, kun se on ollutkin. Minäpä ruppaan Motonetin valikoimaan selloamaan. Putki. Putkeen rööri, hilariushiiri, kööri, satana, kööri. Joo. Eiköhän tämä tästä. Joo, kato. Onko meillä valot vielä? Ei meillä ole. Katsotaanpas tuota mötönettiä tuosta. Niin. Väliholokki nimellä ne on nuo. Mitään 640 asnaa. Vähän reilu ehkä. Mikä hämähäkki kävi. Otapas tuo lamppu jo helvetti. Läpsäpiä. Joo,
Väliholokki, väli 54 vitonen, 48. 4 kutosta, 70. 40. On pientä pilliä. 64. Ei oo 64 Iisalaamessa. Entäs se 65? Olisiko se tuulos 65? Olisiko se semmonen? Pittuus 90. Tuotais olla kans. Niitäpä ois. 3 kappaletta hyllyssä. Hyllypaikka 38. Sisähalkaisia 65. No kyllähän se siihen varmaan puristuu. Onko mulla sitä exhaust pipeitusta, sitä tahnoosta ja sitä pakoputkista tahno. Mitäpä mulla ei oo. Mitä sitä olla? Tuolla olisi kuinkas minä ylettäisin tuon ylähyllylle nyt? Vittu, tää on tätä kampetta. Vetää nyt kampetta. Onko teillä kampetta tällä lailla? Kaikkein tarpeissa. Suzuki PV:kin 1 kappale pitää aina olla valmiudessa. Exhaust-pipeitusta on tuolla. Mikä Syylärin korkkikin? Täällä Mersun Syylärin korkkikin. 1 kappale. Pakoputkiston paikkastahno. Tämä taitaa mennä semmosena asennustahnana oikein mukavasti kanssa. Sweden. Joo, tämä ehkä on semmonen suulutteena hyvä siellä välissä. Tiivistää viimeisetti suhinat. Exhaust Repair Gum. Kohta lentää gum. Joo. Minäpä lähden motonettiin ja katsotaan sitten kun löydänkö ja suanko ja miten kävi. Joo. Joo, on se hyvä, että on mätänetti. Sieltä löytyy. Vilikkupolttimot on nyt. Ostin vielä tää liukuvoidetta, lubeja ja en nyt osannut päättää kumman kokoinen, niin otin 2. 65 ja toinen on 60. Ja saattaa tuo 60 ehkä olla parempi. No katsotaan kohta. No joo, tällätäänpäs nyt näitä. Tässä on 2 lukematta annettu, niin tässäkin on 65 kautta 68 ja puoli. Pakoputki. En tiedä, kumpiko näistä nyt käy. Pakoputkisto, joo. Onko se ulkomitta tuo toinen? Tähän tiukempi pakoputki olisi parempi aina. Tiukka putkista. Tiukka putkisto olisi aina mukavampi. Tai se ikävä kyllä tajat tuo tiukka putkisto mänässä. Purkasinko minä tuosta minkä takia siinä ulkomitta pitäisi kertoa yleensäkään, en ymmärrä. Jos vähän raatettaisiin reikkiä.
ei se ehkä venyisi. Ei se ehkä venyisi. Ei se ehkä venyisi. Tiukka tälli turro kyllä. Minkäslaiset pandakarut nämä on? Ne on tuonne mykyyt tuonne. Tääkö meidän tyytyä nyt löysempään pakoputkista. Niin meidän pitääkö tyytyä. Tämä on varmaan sama koko mikä tuossa on. No, se on vähän niinku väliä loosku, mutta ehkä se just sen kirassa on se. Se on se 6/4 ehkä ollut semmonen hyvä. Pyyhkästäänpäs tuolta vähän jollain hiomapaperille. Pannaan laitetaan siihen vähän kakkosreiän rasvaa. Kakkosreiän rasvaa, mikä sitten kovettuu ruppee paikat kuumumaan, niin se kovettuu. En tiedä, se on siinä ja siinä kyllä. Tuo joutas varmaan tuolta puolta. No katsotaan kuinka tässä äijän käy. Reiän rasvuuhommat on vähän semmos. Sinne kai se holahtaa. Ja muistin, että mulla on hyllyssä tätäkin rasvua. Tai mitä tämä nyt X-House Mountain Pasto tämä nyt on. Tämä se on parempi tähän tarpeeseen. Mitä se toinen rasva. Pannaan vähän rasvua tuonne reiän ympärille. Paremmin lutrahtaa sitten sinne. Ei kun se tosiaan. Sitten niitä tulee nyt perkele. Oho. Tullaan tiiviimpi liitos sitä vähän olevinna ainakin. Ja tämä ihan toimivaa ainetta on. Tää minä tätä on joskus käyttänyt näissä pakoputkihommissa. Pakoputkihommissa, joo. No, kun mä tuolla pitäis. En kehtoo hitsata kiinni tätä liitosta tähän. Tässä on tämmönen ollut kyllä pitkään tämmönen liitos. Poikikotoputki on joskus mennyt, vaan mitä siinä tapahtuu. No nyt siellä on rasva. Hossun pyyhkittää sitten. Lähteekö tämä kaikki rasva nyt mukaan tästä? Niinhän se toki lähtee. Niinhän se pitää. Käytetään sitä tuoleen. Voidaan panna vaikka vähän lisääkin, kun kaikki lähti helvettiin. Saatana. No mitäs mä rupesin tullut ruikkimaan, kun ripuuli olisi tullut. No? Reikä ruikki viimeisiä ruplaksi.
Asus jossain elokuvassa on tuommoinen luiras. Kato, kun mä rupes kusemaan. Siellä jotain mehuuttila pohjalla. Onko tämä pillaantunut? Laitetaanpa uusi tuubi kuitenkin. Tuossas tuota. Pannaanhan tuota uutta, kerran meillä uutta ainetta on. Tämä on vähän eri olosta. Tuolla ehkä jo parasta ennen päiväkset on mennyt. Nyt on tuommoista sopivan tahnamaista. Se sitten tosiaan kun moottori lämpi, putki lämpii, niin se sitten niin tarttuu sinne mukavasti. Voi ihan sitä sipaista vaikka tuolle kerekkeistä vaan. Aika lailla tuo kirastaa. Kirasta ja sitten tuota. Voidaan se tuo saamata tuo. Perkele. Ja se ehkä siihen ötkistää. Toki nämäkin olisi voinut sivuulle vaikka nämä pultit laittaa, mutta ei me ehkä ajeta missään kannokossa maastoajuja. Kyllä se aika hyvin se örveltää kirriittyy. Varmaan ihan tiivis olisi ilman tuota ainettakin. Onhan se hyvä olla tuommoinen ainesto. Sehän tässä huono ehkä, että se jää se veisi tuonne alapinnalle, mitä kostaa, että putkistossa liikkuu, niin syövyttää näköjään muutamia vuosia, kymmeniä vuosia. Mutta eihän tuo toki kallis investointi tämmönen pätkä aina tähän on. Joo. No. Sitten voidaan nuo räkäsormilla sitten tuonne nätisti taputella ylmääräiset aineet. Ylmääräiset voidaan pyyhkiä. Helvetti. Siihenhän se jämähtää tuolta putkeen tuo. Kovettua sitten. Tuossa tämmöstä
Turhan päivästä pelleilyä, mutta niinhän se on. Tuonne voitaisiin laittaa vaikka vähän enemmän. Just tuonne toplasin sen tuon. Tälle puolelle jää semmonen... Perkele, tämäkin kussu on kenkämän tuo. Kumpiko tämä nyt on? Siinä on tommonen liru. Ei se sitten pilalla varmaan, tuo vanahakka. Ruputtako märkä pieru tuli? Exhaust pipetus. Jotain semmonen huulos on tällä puolella. En tiedä, kannattaako tänne työnteitäkään, mutta... Miksipä minä nyt en tukkistuta reikää? Joo. Nyt ei kun... Lämpimässä sitten kun ajaa, niin se... Jähmettää sen sinne. Kyllä, se on saatana hyvä. Satana hyvä. Tänään en tiedä hyvää, mutta on se sillä kuitenkin. Parempi kuin ei mitään. No, jääpähän tämmönen toinen varalle. Jos on pienempiä mehupilliä. Se on se voimamoottorissa. Se on kunnon putkista. Voimamoottorissa. Ei oo mikään 1.6. Toyota tämä. 2-litrainen kompressor. Se on 2-litrainen. Ei 1.8, 2-litrainen. Mikä sillä pärissä? Raattoriman päällä. No se on siellä. On jämäkkä. On saatanan jämäkkä. On perkeletta jämäkkä. Hyvä. No joo, pitäisikö meidän samalla se vilikkupoltin vaihto tähän kanssa? Niin muistetaan sekin. Tuolta vähän korkin tiivisten välistä niin kuin vähän öljyä tuvuskon. No, eihän tullut kiinni. Tähän nyt pitäisi muuten öljyt vaihtua. Mutta ei tajata vaihtoa ennen kuin selviää, että kuinka pitkä vikaalistetaan. Onko vikaalista niin pitkä, että ei tuonne öljyä vaihtaa. On vilikkumu ehkä vaihtaa. Missä se vilikkumu uppossa? Missä se vilikkumu uppossa? Onko se tuolla ylänurkassa vai missä perkele nurkassa? Minkälainen saatana? Joku korkki tältä lähti nyt irti. Hajoisko tämä? Vilikun vaihto on tehty näppäräksi. Tämmöisessä tuppalossa on tämä. Sitten vaihdettava vilikku. Saattaa olla hankalin rasti tämä saatana aaks. Sitten vaan paikalla. Vittu tohon helppo. Kun missä aatossa noin helppo vilikun vaatit. Elles. No. Eihän tuo paska persemmä paikalla. Ei, semmoinen.
Kehumaan menin. Voi vittu. Mene saatana apinas nyt. Tää mitäs mä enää moku? No en minä mene enempää. Samanlainen saatana. Tuokkihan toi tänne on jo paskana. Pitääkö se tuommoinen olla? Kumminkohan pälli on? Voi jumalauta. Nyt. Paska. Taas hajoutut tämän. Voi saatana. Ei tämä tartu tänne ennen. Eihän niinku et niin äkkämiin. Tuolla olisi tuommoiset kolokerot tuolla alanurkassa. Mistä minä tiedän mikä kolokeros? Tuo on vähän niinku vientyneen olon. Vai noinko se pitänyt olla? Helppo on vilkkuvaa. Oi jumalauta. Ei saatana mene paikalle. Voi vittu. Siis niinku, jos mietitään niin. Ai saatana. Mietitäänpäs nyt tämän. Mikä nastula näistä olisi niinku kohillaan. No pitäis kyllä mennä varmaan ihan molemmin päin. Voi saatana. Onko tälle tapahtunut joku exodus? Vittu! Kun minä edes tuonne päin pyörätä, niin ei se mä kohdalla. Eikö katso toiselta puolelta? Minkälainen saatanan paha. Ai! Milloinkohan nuo pumput sais ostettua? Kohta mennään järki tämän aaton kanssa. Niin sehän on ihan paskana tuo. Yksi kynsikäs tuolta. Ilman kanssa. Mihinkäs mä sen nyt laittaa? No vittu. Mihinkä mä sen pistin? Tuo. Tämä kynsikäs on vientynä ihan. Miten se voi tuolla olla? Tämähän on saatana säpällä. No tää se vielä. Tuo on kiinni.
Niin sitä on katkena tuossa. Väkään. Voi vitu väkään. Meidän pitää se vaan tuota koettaa nyt. Sua paikalla. Eikä sinä aata. Tuo nystyrä varmaan olisi semmonen kohistusnystyrä tuo. Pysyisikö se? Toimisiko se? Joo, siltä on tuo yksi kynsikäs katkennut. Äkkinä sillä hermo voisi mennä. Tuossa on joku saatanan terävä nippu sitten. Johan nämä nyt rupesi vastustamaan. No niin, nyt. Toivottaa. Joo, katsotaanpa vilikuttaako se mulle vai. Mitä se tekee? Tänne pitää sitä virtaa saa. Perkele. Oi vittu toi. Toi. Onpa mukava. Service exceeded by 1500 kilometriä. Service pitäis me exceedia. Service exceedintä tehdä, joo. No sepä on nyt niiltä osin selvä. No joo, tämmönen lauantaipäivän mersukevennys oli tämä. Aina on tekemistä, kun on mersuja perkele. Nyt lähden ruoantekkoon ja sitten otan aaton tuohon pihalle ja otan hiomakoneen kouraa ja rupean pöllyyttämään vähän pakkelia. Tai minä semmonen sika olla, että se on tuo 1 kerta pakkelointia ja sillä sipuli. Kun ei tästä niinku hyvää ole tarkoituskaan tehdä, niin sepä riittänee meille. Tai mulle. Kaikillehan se ei varmaan siellä ruuvun takana vältä, mutta sille minä nyt en haaste mitään. Joo. Eipä siinä. Vaikka mukavaa lauantaita. Vilmiä tulloo nyt tällä lailla syssää sitten, että välillä tulloo paljon ja välillä ei sitten mitään. Että näin se männöö tällä kanavalla tämä hommeli. Ehkä se vähän on kiääntynä itsensä vastaan, niin, mutta tämä nyt on tämmöistä, ei maha mitään. Tämmöistä päiväkirjamaista touhuiluahan tämä on, niin silloin tämä on minusta järkevin näin tehdä. Että silloin kun jotain tapahtuu, niin silloin tullaan vilimiekkiä. Että ei semmoista, en osaa semmoisen aahevilimi hommaan panneutua ollenkaan. Mutta mersut tuottaa aina kontenttia jonkun verran. Ja joku hullu niitä kahtookin, että eipä siinä. Hullu tekkö ja hurjat kahtoo. Tykkäät tillo, sua liittyy jäsenes. Ei siinä ehkä muuta. Nyt ruoan laittoa. En oikein vielä tiedä, että mitä teki. Tiesikö kinkkukiussasta? Niin tajan tehdä. Se on helppo ja nopea. Tai jaaheliha kiussas. Katsotaan nyt kumpiko silloin menossa ensin piloille, niin laitetaan se uuni. Mutta jatketaan tästä. Aiku hyvä.